Joo, tässä taas. Nähtävästi toi Kiinan Huawei on vähän vastatuulessa vähän enemmän Euroopassa. Ainakin mitä Tekniikka ja Talouskin sanoo, että Huawei epäluulot heräsivät Suomessa, että tehdään kokonaisselvitys, että pitäisikö tällaiseen ylikansalliseen teleyritykseen suhtautua vähän epäluulolla, varsinkin kun sellaisen Kiinan valtio-omistuksessa. No, vaikka se esitetään olevan itse, sehän on vahvat linkit. Niin kuin, pitäisikö suhtautua epäluulolla teknologian jätti, joka toimii kommunistisen puolueen alaisuudessa? No, ehkä se vielä tarkoita mitä. Joka niin kuin, valvoo hyvin vahvasti kansalaisia, ei varmista vapaita vaaleja, pitää hyvin tarkasti oman valtapiirissä huolellisista eduista, kehittää sellaista todella upeita tietokoneella sellainen tulee tulevaisuuden tekoälyllä vahvistettua valvontakoneistoa, jota se tehtää uikurialueella, josta se on pistänyt miljoona ihmistä suurin piirtein keskitysleirille, ja millä tavalla valvotaan, ja tällaista aikoo pistää yleisesti seuraavan parin vuoden aikana tai 5 vuoden aikana niin, että se hallitsee koko Kiinaa. Olisikohan tällainen yritys niin kuin hyvä tuomaan tätä tekniikkaa niin kuin länsimaihinkin ja muihin? Eihän se käytä tätä missään tapauksessa väärin. No totta hemmetissä se käyttää. Ja jos jotenkin, mä en oikein ymmärtänyt, jos se ei rakenna takaportteja tai muita tällaisia asioita, niin ei se ole hyvä, koska Kiinan kommunisten puolella alkaa olla vähän tiukalla taloudellisesti. Kauppasota, ja se, koska siellä sisällä on tietynlainen kasvu on kulunut tietyltä osuudelta loppuun. Ja Kiina on aina suurin piirtein siellä varastettu kaikki vähänkin tietotaito, mikä länsimaista on tullut, ellei se ole suurin piirtein pultattu kiinni lattia. Sitä varten on puhalluslamput ja muut metallileikkurit, joilla se saadaan irti tässä muodossa. Että teollisuusvakoilua esiintyy hemmetin varmasti. Ja nyt on lopultakin tajuttu, niin kuin useimmissa muissa Aasian maissa huomattu, että ehkä pitää suhtautua epäluulolla tähän Huawaihin, koska niin, tämähän oikeasti laittaa appeja ja muita vastaavia omien kansalaisensa järjestelmiin, myös sellaisia, jotka on sisäänrakennettuja. Että ne valvoo, että sitä voidaan ottaa valvontakäyttöön ja varastaa ehkä tieto, katsoa mitä se on puhunut ja mitä se on ehkä lähettänyt. Kaikki tiedot on luettavissa ja että tietoturva on pikkusen huonoa. Tietenkin näin sanotaan, varsinaista savuavaa asetta ei löytynyt. Totta kai, ne käyttää miljardeja, että se piilotettaisiin. Ja luuletko, että se, no, siinä, että halpatyövoima ja no, osaava väestö, onko se 105 vai 104 se keskimääräinen AAO Kiinassa, että älykästä ihmistä löytyy. Ja kommunisten puoli on kokonaan pistänyt huolella, että ne osaa sen saasesti ja hyvin hienosti tehdä tämän hienon vakoilun. Kiinahan tietää sen, kuule, siellä on dynastiat vakoillut toisiaan ja ties miten kuinka kauan. Ja se on oikein rakentanut tällaisen vakoilujärjestelmän vuosikymmenten aikana, jos se tekee sen hyvin. Ja samoin propaganda ja muu. Niin totta hemmetissä sinne on hionnut sen taitavaksi, ettei sitä savuavaa asetta helpolla löytäisi. Eli kannattaa olla tosi varoilla. Nyt on lopultakin alkanut niin kuin Suomessa ja Euroopassakin vähän enemmän herätä, että ja tässä on myös se, että Yhdysvallat on asettanut Huawei käytännössä täyspannaa ja painostaa liittolaismaitaa samoin. Tässä asiassa mä oon kyllä aina pitkälle Yhdysvaltain puolella, että kannattaisi suhtautua hemmetti epäluulla tähän järjestelmään. Jos päästät sen omaan niin kuin, tietojen puolustusjärjestelmään sisään, vaikka teollisuusjärjestelmään, niin se voi alkaakin vakoilla. Eli jokaisen yritysjohtajan kannattaisi huolella miettiä, että okei, hankinko mä tällaisen kännykän oikeasti? Mä soitan jollekin, joku insinööri lähettää mulle pienen arvio, hei, mitäs tuumaa tästä tai muuta. Tai yleisestikin, jos se sattuu olemaan samalla pöydällä kuin Samperi mun päätietokoneen, jolla mä katselen, mitä insinöörit on keksinyt, että olisiko tää hyvä kehitettävä tai muita. Tai kokouksessa, jossa puhutaan jostain hyvin tärkeästä. Eikä ole kenelläkään sellainen pöydällä kännykkä, joka on päällä, jossa puhutaan. Joo, voi olla pikkusen riskialtista. Ja Yhdysvalloissa tämä on nähtävästi otettu vakavasti. Ja kuvitteletko, ettei nykypäivänä ole tekniikkaa, jota voi käyttää vakoiluun? Eli kyllä ne on hioutunut.
suurin piirtein olisin hyvin, hyvin varovainen tässä asiassa. Ja jos oikeasti halutaan Suomea nousee, miettikää se hetki. Yhdysvalloilla on kyllä poliittinen voimavara, ja tässä tapauksessa presidentti, joka voi vähän katsoa, että hitsi, varastatte sitten meiltä tavaraa, nyt helvetin äkkiä takaisin korvaukset, tai hitto tulee seurauksia. Ja mitä kenenkö puoleen luulet, että suomalaisen pikku pääjohtajan sanovat, no, joku pikkujohtaja sanoo, että hitsi, ne varasti meiltä tavaraa, katsokaa vaikkaa muita. Ja Kiinan valtio sanoo, että ei tule, ja sitten se voi sanota jollekin jollekin suurlähettiläät, jos toi pikkupomu ei vaikene teillä, niin esimerkiksi kiinalaiset turistit ei tule enää Suomeen seuraavaan vuoteen. Joo, mitäs luulet siinä vaiheessa poliitikkojen ja päättäjien tekevän Suomessa? Joo, voit päätellä, siitähän on jo merkkejä. Eikö siellä ole, niin kuin sanoin aiemmin, Ruotsissa syntyi pieni juttu, kun jotkut kiinalaiset turistit käyttäytyivät, ei lähtenyt hotellista pois, niin palkkas, vaan pyysi poliisit hakemaan ne pois, ja sitten siitä tuli sellainen vähän mielenkiintoinen tilanne, jossa poliisit kantoi ne pois. Siitähän syntyi Ruotsin ja Kiinan välille pikkuinen diplomaattinen kiista, vaikka sen takia, että turistit käyttäytyy hölmösti ja huonosti. Suomalaiset olisi heitetty kanssa sillä tavalla pihalle, jos ne olisi ollut sillä tavalla. Ja kukaan ei olisi huomannut, Suomessa olisi luultavasti vain otsikko, että suomalaiset turistit hölmöili Ruotsissa. Eikö se aika, no se on pitää iltapäivä lähteä joka päivä otsikko. Eli tämä tilanne on oikeasti. Kiinan valtio takulla käyttää kiristystä, lahjontaa, uhkailua ihan miten se haluaa, jos se luulee siitä selviämisen. Luuletko, että Suomen kokoinen pikkuvaltio pystyy kestämään mitä, että joku pomo sanoo täällä, vaikka että kuule, ne varasti ihan oikeasti. Tämä voi olla vastaava tilanne. Joku suomalaisista yrityksistä varastetaan tietotaitoa. Sitten kun me mennään, okei, auttaisiko tämä? Ei, se on patentoitu jo Kiinassa, ei voida. Miten ne tämän ja niin? Että tämä voi olla oikea tilanne. Ja joo, siinä Suomi nousuu sillä tavalla. Eli kannattaa varoa, mitä ottaa oikeasti Kiinan suunnalta. Koska siellä olevat yritykset, ne ei menesty, ellei niillä ole linkkejä kommunistiseen puolueeseen. Ja huomaaja on kasvanut sen takia, että kommunistinen puolue tuhkee sitä hemmetisti rahallisesti, että se pystyy tekemään halpoja tuotteita. Ja niissä voi olla sellainen ikävä koukku sisällä. Tässä kaikki. Jatko.